kovaa toi on toi peli. Itellä on kyllä nyt kovasti nälkää siihen, että saisi sen nyt suoran jatkopaikan. Pysynkö mä nyt tässä mun taktiikassa vai sitten yritänkö pikkusen riskillä? Nyt olisi hallikauden huipennuksen aika, eli halli EM-kisoihin. Ne on Istanbulissa, mä juoksen siellä 800 metriä. Tervetuloa vlogiin. Niin, mites pieni outfit-arvostelu, kun mä oon kuitenkin ainoa, joka missä se ohje, että minkälainen on meidän pukukoodi tähän matkalle. On täällä kuitenkin Suomen lippu tässäkin. Ehkä mä vaihan noita sen verran ryhmän painetta, että pitää tänään laittaa vähän. Ei, et saa niin monta pistettä, joo, valitettavasti. Tervetuloa Turkkiin ja eilen tosiaan saavuttiin tänne ja nyt tässä on välipäivä, niin sitten huomenna on kisapäivä ja huomenna on tosiaan mulla 800 metriä alkuerät. Kävin tuossa aamupäivällä tsekkaamassa huomisen kisahallin, vaikka mulla ei silleen treenillisesti ollut tarvetta sille hallille, kun mulla oli itsellä vaan kevyt verkka tänään, mutta halusin kuitenkin nähdä sen hallin ympäristön silleen, että miten sillä liikutaan ja miten mä pystyn tekemään parhaiten niin kuin verryttelyyn sitten siinä. Mut joo, mä tässä muistelin sitä, että edellisen kerran kun mä olin Turkissa, niin se oli myös arvokisareissu. Silloin täällä oli Trabzonissa EUOF-kisat ja se oli vuonna 2011, eli siitäkin alkaa olemaan 12 vuotta aikaa, että mä olin silloin 16-vuotias. Alkaa tässä tuntemaan itse jo vähän vanhaksi, mutta siellä mä tosiaan kisasin 800 metrillä. Oli silleen hyvä kokemus kyllä, vaikka niinku se kisa itsessään jäi alkueriin siellä. Ja se Trabzonin reissu mulla itse asiassa jäikin semmoiseksi niinku ainoaksi nuorten arvokisareissus, koska siitä niinku 17-vuotiaasta eteenpäin, kun olisi ollut niitä alle 20-pisten ja alle 23-sten EM-kisoja ja MM-kisoja, niin mulla itsellä oli siinä kohti niinku uralla vähän ne vaikeimmat vuodet siitä niin kuin 17-vuotiaasta eteenpäin. Olihan siinä 24-vuotiaana sitten ne universiarit, jotka on niin kuin opiskelijoiden MM-kisat, mutta niin kuin mitään tämmöisiä niin kuin nuorten EM- tai MM-kisoja niin ei ollut semmoisia, mihin mä olisin päässyt. Tää tuli mulle ehkä mieleen silleen, varsinkin nuorille, jotka katsoo tätä vlogia, että vaikka tulisi niitä vaikeimpia vuosia siinä uralla, niin se ei tarkoita sitä, että se sun ura nyt oli siinä tai että sun kehitys nyt päättyy siihen, vaan että kun vaan jaksaa aktiivisesti etsiä niitä ratkaisuja siihen, että mitkä on ne jutut, mitkä nyt niinku aiheuttaa niitä haasteita ja ongelmia siinä sun urheilussa, niin se voi olla niinku hyvinkin pienestä kiinni, että kun saa ratkaistua niitä juttuja, niin sitten se niinku kehitys lähtee tosi hyvin eteenpäin siitä, että kun vaan jaksaa luottaa siihen omaan tekemiseensä ja ei luovuta missään vaiheessa, niin pystyy pääsemään tosi pitkälle vielä. Päivän haaste on, että pitää laittaa hakaneuloja, 4 nippua, 12 nippua. Pikkureijasta läpi. Joo, pikkureijasta läpi, että on hyväksytty suoritus. 2.25.16. 2.25.16. Toinen kotimainen kärkitulos. Mitä muut joukkoit kysellä paljon niillä on? Oletko valmis? Ole. Ja lähtee nyt. Vitsi, oli kyllä fyysinen suoritus. Eikö? Hirveä kyllä vielä jännittää sinä, että koettaa niin nopeasti saada. Siitä lähdetään parantamaan, Lähdin käymään tässä kaupassa, mikä on tässä meidän hotellin lähellä. Ja hotelli tosiaan näkyy siis ihan tossa noin, mutta se ei ole kuitenkaan ihan niin selkeä toi reitti tähän, että siinä on tommonen pikku este välissä. Siinä on meidän hotelli. Tässä on välissä tämmönen ihmekanaali sitten, että kyllä se vähän niinku houkutteli. Siinä tulee kuitenkin tuolta kun kiertää, niin siinä tulee 1,5 kilsaa sitten matkaa, mistä mä tähän tulin. Niin katsoin sitten tästä, että voisiko siitä päästä.
Täällä ollaan pohjalla siellä Gentin reissulla. Sanoin, että älkää kertoko Gentin liikuntapalvelu vastaavalle, että mitä mä oikein puuhaan, niin älkää nyt myöskään Istanbulin viranomaiset kertoko, että mitä mä täällä oikein puuhaan. No niin, tosta. Hop. Nyt pitää sitten päästä ylös. No niin, täällä ollaan. En saanut nyt mitään kuvausmateriaalia tästä kiipäämisestä, mutta jää hyvin sitä kiipasta. Tässä nyt kun on hallikaudella tullut niin paljon reissattua ulkomailla kisojen perässä, niin huomaa semmoisen omanlaisen hyötynsä myös siinä ulkomailla kisaamisessa, mikä on se, että siihen niin kuin tottuu siihen ulkomailla kisaamiseen. Että tavallaan löytyy niitä rutiineja siihen, että millaista se on se kisaaminen, kun ei olla Suomessa ja siellä kotona. Että sillä pohjalla kun lähtee nyt tähänkin päivään, niin tää tuntuu oikeastaan silleen kisapäivältä muiden joukossa, mikä on oikeastaan just semmoinen mielentila, minkä haluaa siihen arvokisastarttiin. Että siinä ei niin kuin tarvii tehdä mitään erityistä, vaan nimenomaan hyödyntää sitä rutiineja, hyödyntää niitä hyväksi todettuja tapoja, mitä on niin kuin oppinut niissä muissa kisoissa, että tavallaan hakee niin kuin sieltä sen onnistumisen siihen, eikä niin kuin tarvii yhtäkkiä niin kuin keksiä jotain uutta ja ihmeellistä, millä se arvokisastartti sitten sitä lähtee. Alkuerät on tosiaan, no ei mitenkään yllätyksenä tullut, että tiukat ja tasaiset erät siinä on. Itsellä on kyllä nyt kovasti nälkää siihen, että saisi sen suoran jatkopaikan. Helpolla se ei tule, mutta pistetään kaikki peliin. Onko menossa välieri? Kuulemma, kutsu tuli. No niin, eiköhän se auta. Ei se auta, mutta jatketaan. Näin sitten päästiin EM-välieriin. Se oli isona tavoitteena ja nyt se sieltä sitten tuli, että on kyllä tosi hyvä fiilis. Eilä oli jotenkin semmonen vahvan tuntunen juoksu kyllä ja se oma vire oli semmonen, että se tavallaan loi jo niin siinä alkuveikassa semmoista omanlaista painetta, että tavallaan tuntui sille, että nyt on niin, niin hyvän tuntunen kulve, että tätä ei saa mokata tätä juoksua nyt, kun osuu niin kuin näin hyvä päivä kohdalle. Että kisa itessään oli aika semmonen erikoinen 800 metrin kisa, kun siinä juostiin se alku tosiaan niin rauhassa. Ja mä olin niin kuin varautunut kyllä siihen, että siinä ei välttämättä löydy ketään semmoista, joka haluaisi lähteä vetämään vauhtia. Niin mä sitten itse otin sen, niin kuin sen keulapaikan siitä, mutta sanotaan silleen, että vaikka menin keulaan, niin metriäkään mä en kuitenkaan vetänyt siinä kisassa. Että menin sitten vähän niin kuin niin rauhassa, kun kehtasin mennä siinä kärjessä. Ja meidän ensimmäinen 400 oli joku 57 sekuntia, joka on silleen 800 metrille niin tosi hidas alkuvauhti. Mutta mä sen kärjen tosiaan siinä otin sitä varten, että siinä niin kuin pystyy sitten puolustamaan sitä omaa paikkaansa niillä niin kuin suorilla jatkoon menevillä paikoilla. Ja 300 metriä ennen siinä sitten alkoi porukka tulemaan ohi. Niin terävän rytminvaihoksen sain tehtyä, että sain pidettyä itseäni siinä kakkospaikalla. Ihan niin kuin sitten sinne loppuun asti sitten, että nyt tästä sitten hyvillä mieli kohti sitten välieriä. Ne on huomenna, tässä on tosiaan välipäivän välissä. Siinä Urholla on kisarepun pakkaus menossa tässä jo edellisenä iltana sattuneesta syystä, kun monelta sulla on herätys asetettuna. Ei ole vielä asetettu, mutta uudelta aamupalalle. Samoja aikatauluja kuin mitä oli Münchenissä, kun oltiin siellä kanssa huonekavereina, mutta nyt on vaan semmonen eri juttu, että mullakin on huomenna kisapäivä, mutta se on vasta niinku illalla, että me ollaan treenattu kyllä se, että Urho on lähtenyt joka aamu tästä aina joka aamu tästä vähijää, niin pois huoneesta ennen kuin mä oon herännyt. Sade asuri mukaan ja pysyy lämmin. No niin se on, eikä se tiedä millaiset olosuhteet siellä hallissa on. Se on sitten semifinaalipäivä.
Meitä on siinä kaksi erää, molemmissa on 6 juoksijaa ja 3 ensimmäistä pääsee suoraan jatkoon ja sen lisäksi on jaossa vielä 2 aikapaikkaa. Katsoo tota mun erää, niin en mä nyt silleen mikään hirveän vahva finaalikandidaatti siinä oo. Mutta en mä nyt varsinaisesti mikään ennakkosuosikki tänne semifinaaliinkaan pääsiäksi ollut, että se on aina niinku tosi yllätykselliset noi juoksut silleen, että se vaikuttaa tosi paljon, että millaiseksi se juoksun luonne siinä muotoutuu. Tiukasti lähdetään kyllä taistelemaan sitä finaalipaikasta. Semifinaali juostu ja ei tullut nyt sitä finaalipaikkaa, mitä lähdettiin jahtaamaan, mutta sain kuitenkin juostua oman ennätyksen ja siihen on kyllä erittäin tyytyväinen, että tavallaan tuntui, että oli niin kuin tosi hyvin siinä pelissä mukana siinä, että tavallaan näkee sen, että se finaalipaikka on siinä lähellä, niin se niin kuin saa vielä enemmän vaan haluamaan sitä, että vitsi kun mä olisin päässyt siihen, mutta ehkä se on just semmoinen juttu, mikä niin kuin antaa sitten hyvin nälkää silleen eteenpäin edetessä, mutta juoksusta itsestään ehkä se, niin kuin, mikä siinä jäi itseä vähän mietityttämään, oli se, että kun mulla oli just ajatuksena, että mä otan hyvän lähdön ja siinä mä onnistuin, mä sain otettua hyvän paikan sitä ryhmästä. Mutta sitten toinen, mihin mä olin keskittynyt, oli se, että mä haluan toisella kierroksella selkeästi saada semmoisen hyvän rentouden siihen mun juoksuun, että mä pystyn sitten lopussa vahvasti taistelemaan niistä sijoituksista sitten. Ja siinä kohti mä niin kuin huomasin, että kun mä koitin niin kuin saada semmoisen rentouden juoksuun, niin se ryhmä kiihdytti ja mä aloin vähän niin kuin putoamaan sitä ryhmästä. Ja mä jouduin sitten niin kuin tekemään sen valinnan silleen, että pysynkö mä nyt tässä mun taktiikassa, että mä vaan keskityn siihen, että mä saan sen rentouden siihen juoksuun sillä sen kustannuksella, että mä putoan vähän siinä ryhmässä. Vai sitten yritänkö pikkusen riskillä pitää itteni siinä hyvällä paikalla, minkä mä olin sillä hyvällä alkukiihdyksellä saanut. Ja mä päädyin sitten keskittymään siihen oman juoksun rentouttamiseen. Tein sen valinnan niin kuin sillä perusteella, koska se ei ole yhdesti eikä kahdesti, kun mä oon juossut 800 metriä silleen, että on se toinen 200 tullut silleen, että siinä on pikkusen joutunut pitämään ruuvia liian kireellä. Ja sitä niin kuin yleensä se on silleen, että sitä 600 metriä asti jaksaa. Ja sitten se viimeinen kierros kyllä, tai viimeinen 200 metriä tulee kyllä sitten hyytymään tosi pahasti. Ja mä uskon, että se oli siis kokonaisuuden kannalta se oli niin kuin varmasti ihan hyvä valinta siihen, koska tosiaan sai juostua kuitenkin ennätyksen, niin se kertoo siitä silleen, että toi oli niin kuin aika hyvä veto tohon kohti. Kovaa toi on toi peli, että siinä oli niin tasainen toi porukka ja muutenkin silleen niin kova toi erä, että vaikea siellä oli niin kuin nostaa omaa asemaansa siinä ryhmässä sitten, vaikka kuinka pisti kaikkensa peliin siinä sitten. Kova erähän se oli, koska siitä nyt kaikki muut tosta erästä meni nyt sitten finaaliin, että meitä oli 2 erää ja ne meni niin kuin 3+5 sitten ne finaalistit, että kaikki aikapaikatkin tuli siitä meidän erästä sitten, että sen niin kuin just näkee, että siinä se olisi ollut se finaalipaikka, kun olisi pystynyt yhden siitä nappaamaan edestä, mutta tämmöistä se on. Matkaan tarttu paljon semmoista oppia, että miten 800 metriä taas juostaa vähän paremmin. Tästä on kyllä nyt hyvä jatkaa sitten kovalla motivaatiolla kevään harjoitteluun ja kohti kesää. Oli hallikausi ja tästä on nyt pian taas aika palata takaisin kovaan treeniarkeen ja kauan ei tässä Suomessa ehtäkään olla, koska
ollaan tästä nyt jo puolentoista viikon päästä lähdössä sitten Amerikkaan harjoitusleirille. Eli palataan asiaan sieltä, paina tykkäys videolle, tilaa kanava ja sanotaan tässä vaiheessa, että käsiä kovasti käyttäen, vahva tuollainen kippari Kalle tyyppinen. Rinne on tuollainen juoksun kippari Kalle. Tehokas kippari Kallen potku. Ja kippari Kallen tuuletushan siihen tuli. Saarijärven pullistukseen. Kippari Kalle pistää parasta pöytään. Ja sieltähän tulee vähän sitä kippari Kallea, mitä te aina toivotte. Kippari kuittaa. No niin, tässä nyt on semmoinen juttu päässyt käymään, että mulla oli niitä videoita pikkusen tässä niinku räästissä editoitavana, että tää mun outron kuvaaminen nyt pääs venymään silleen, että emme nyt missään Suomessa enää olla, vaan mä oon jo täällä Amerikassa leirillä, mutta niin kuin sanoin, niin palataan asiaan täältä.